Eli moi! Mä ajattelin nyt tehdä tämän kysymyspostauksen vastaukset ja mä oon tosi iloinen siitä, että te olette lähettänyt niin paljon niitä kysymyksiä mulle, koska se kannustaa mua tekemään ja puurastamaan tätä videota sitten teille. No niin, aloitetaan. Eli mulla on nämä kysymykset tässä puhelimella ja mä luettelen niitä tästä ja vastailen. Miksi harrastat ratsastusta? Ratsastus on tosi kiva laji mun mielestä ja siinä saa olla hevosten kanssa tosi paljon tekemisissä ja muiden eläinten kanssa. Ja siinä saa tasapainoa ja muita lihaksia. Onko sulla sisaruksia? Mulla ei ole sisaruksia, eli mä oon perheen ainut lapsi. Minkälainen sun lempihevonen tai poni on? No, mä en ole ihan varma, tarkoittiko tää niinku lempihepparotua, mutta mä nyt sanon kumminkin lempihepparodut. Eli mun lempihepparotu on puoliverinen ja täysverinen ja lempiponirotu on Welshi tai Shetlandin poni. Onko teillä oma koira? Meillä ei ole omaa koiraa, eli Pella ei ole mun, vaan se on mun hoitokoira. Kuinka usein käyt tallilla? Mä käyn tallilla noin 2 kertaa viikossa arkisin. Eli nyt lomalla mä en ole käynyt pitkään aikaan, koska ei ole jaksanut. Kuinka kauan olet ratsastanut? Mä oon ratsastanut 3,5 vuotta. 5 parasta ystävääsi. No, mulla ei ole noin niinku hirveästi. Mulla ei ole parhaita ystäviä, mutta hyviä ystäviä on Sofia ja Nelli ja myös Mette. Kuvaile pitkästi unelmahevostasi. No mun unelmaheppa olisi sellainen, että se olisi niinku sopivan kokoinen mulle ja sen rakenne olisi sopusuhtainen, sillä olisi kivat liikkeet ja sillä voisi hypätä esteitä hyvin. Miten vietät vapaa-aikasi? No, mä vietän vapaa-aikaani kavereiden kanssa, pihalla ollessa, pluskoneella. 5 huonoa puolta ratsastuksessa. 1. Se on tosi tapaturma-altis ratsastus, eli siinä sattuu ja tapahtuu. 2. Se on tosi likaista puuhaa, eli ratsastustunnin jälkeen, vaikka sä oot siellä 1,5 metrissä, sä oot silti likainen, mä en tiedä miksi. Ja sit kun sä menet kotiin, sun kaikki kamat haisee ihan hevoselle. 3. Se on kallis ratsastus, eli no niin, kallis. On kallis. 5 hyvää puolta ratsastuksessa on talli-ihmiset, hevosihmiset. Ne on kaikki tosi kivoja ja niiden kanssa tulee aina toimeen, vaikka ei tuntiskaan ihmistä. 2. Saa olla eläinten kanssa. Ei vaan hevosten, vaan koirien, kissojen, vaikka minkä eläinten kanssa. 3. Siinä kehittyy tasapaino ja siitä saa vatsalihaksia ja muita. 4. Tosi ihanaa ja hauskaa ja kivaa ja en mä tiedä, se on vaan niin parasta. Minkä tasoinen ratsastaja olet noin suunnilleen? Mä oon varmaan joku helppo C, helppo B, luulisin vai. Onko sulla hoitohevosta, onko koskaan ollut? Mulla on ollut hoitohevonen Ella, mutta mulla ei ole nyt hoitohevosta, koska EVRL ei saa ottaa hoitohevosia. Ootko käynyt tallin kisoissa rataharkoissa? Roassa mä oon käynyt rataharjoituksissa varmaan 3 kertaa ja kisoissa 4 kertaa, joista 2 mä oon voittanut ruusukkeet. Tavoitteesi ratsastajana on? No, estekisoihin SM-tasolle. Millä luokalla oot? Mä oon
olin syksyn ja kevään 7-luokalla, mutta nyt mä menen 8 elokuussa kesän jälkeen. Haluaisitko oman hevosen? Mä en välttis haluais omaa hevosta, koska siinä olisi niin paljon hommaa. Okei, kyllä mä siitä selviytyisin, mutta sit kun mun aika menisi vaan hevosen hoitamiseen ja tallilla oloon, enkä mä keskittyisi kouluun tai mihinkään muuhun. Eli ei hevosta välttis minulle. Kuinka pitkä oot? Mä oon 171 senttiä noin. Syksyllä terveystarkastuksessa olin 169, mutta mä oon siitä kasvanut ainakin 2 senttiä. Onko sulla parasta kaveria? Ei oo. Onko sulla IG eli Instagram? Mulla on Instagram _sinituulia menkää seuraa mua. Miksi aloitit pitämään blogia? No, mä tiedän. Se on kiva, kun saa jakaa ihmiselle niin kuin mielipidettään, miten ratsastustunti on mennyt, miten viikko on mennyt. Oletko koskaan harkinnut lopettavasi? Mä oon kerran jo lopettanut mun ensimmäisen blogin ja sen takia, koska kyllästyin ja se oli kuollut jo siinä loppuvaiheessa. Mikä on lempiblogisi, mitä luet vain yksi? No, amanda.cp.blogspot.fi on aika hyvä blogi. Mitä TV-ohjelmia katsot? Salkkarit. Ensimmäinen. UP. Uusi päivä. Under the Dome. Simpsoneita joskus. Kosketus. Mutta niistä mikään ei tule nyt. Joku Simpsonit tulee kesällä, mutta mikään muu ei tule kesällä, että mulla on tylsää. Nää kesäajat. Lempivaate. Tän mä otin ihan mun viereen, että mä voin heti esitellä tän. Jackpot-paita. Mikä sun lempiruoka on? Mun lempiruoka on kanakastike ja pasta. Unelmalomakohde. No, mulla ei ole hirveästi unelmalomakohdetta, koska mä en matkaile. Mä oon vaan käynyt 2 kertaa ulkomailla, jos Ruotsia ja Viron matkoja ei lasketa. Mun korkein hyppäämäni este on noin 170 senttiä. Mä en oo varma. Jotain 60-70. Mitä mieltä olet ratsastustaidoistasi? No, mä oon kehittynyt EVR:llä tosi paljon, eli en mä tiedä. On varmaan ihan ok. Lempiepparuoasta. No, on se Kaapo, se on niin ihana. Korkein jalan hyppäämäsi este. Mä just ylitin vähän aikaa sitten riman nimeltä metri, eli metri on mun korkein hyppäämäni jalan ja mä oon niin iloinen, että mä pääsin sen yli. Joo, mutta tää kysymyspostaus oli tässä ja toivottavasti piditte ja jos haluatte nähdä mun naamaa uudelleenkin tämän kameran toisella puolella, niin kommentoikaa tuohon alas, mitä te haluaisitte, minkälaisia videoita te haluaisitte, että mä teen ja muuta mielipiteitä tästä videosta. Ja jos ei ole muuta, niin heippa!